Tervetuloa seuraamaan, kun mä avaan meidän salongin. Ja tänään mulla tulee mun ihan ensimmäinen asiakas. Yksi, mistä mä oon ihan sairaan innoissaan, on se, että nyt kun mä oon yrittäjänä, niin mä saan päättää, että mitä mä laitan päälleni. Ja tässä on mun työasu, mitä mä oon valinnut. Mulla on erilaisia. Tää on tämmönen ihana sininen. Ja sit mulla on semmosia ruskeita. Mut mä luulen, että mä tykkään tästä niinku eniten. Toimii. Päätettiin, koska se on meidän ensimmäinen asiakas, niin se saa tämmöisen pienen yllätyspaketin. Ja täällä on tommonen kuorinta, sit pari suklaata. Tää oli just eka asiakas. Jee!